Hyvin! Se oli taitavaa. Mä en nyt ota näitä raveja, koska mä haluaisin, että se lähtisi tulemaan aika hyvin nyt toi laukka. Tuo oli taas semmonen vaihdas pakin laukaksi viime hetkellä käytössä. Joo, aika hyvää. Vähän villintyin. Näin se tuli sinne, että se oli vähän korkean vireillä ja saman tien lähtenyt. Super, hyvin! Vau! Yes, hyvin! Se tekee hyvin tuon yhden laukassa vaihtaa niin kun ravilet on poistunut sellaista boksista välillä. Kun sehän voi poistua myös laukkuva. Tätä vähän tulee tänne pitemmälle toi osuma. Mä haluaisin nostaa se kireitä, tulisi niinku semmoisella laukalla raivalla tänne, mut sit se, niinku, että milloin se hyppää sitten sulla koko boksi yli, niin sit on vähän niinku jännittävää. Tule vai! Mene! Noin. Sitten tulee se koko boksi yli loikka, niin se ei oo hyvä ylis. Mä kokeilen sitä, että mä siirrän vähän tänne taaksemmaksi sitä, että sillä olisi vielä pitempi matka, mihin se haluaisi tulla.